Moikka, olen Minna. Moi, minä olen Pasi. Nurmeksen kaupunki tarjoaa vihreän teollisuuden yrittäjille erinomaiset puitteet. Tällä yritysten on helppoa ja sujuvaa hoitaa asioitaan. Nurmeksessa on vahvaa osaamista myös puunjalostusteollisuudessa. Esimerkkinä Binderholz Nordic ja Scanpole. Meidän tytäryhtiö Scanpole Oy sijaitsee tuolla Nurmeksessa Hölkän kylässä ja valmistaa puupylväitä siellä. Puupylväät menee pääasiassa tuonne vientimarkkinoille Pohjois-Afrikkaan ja Lähi-Itään sekä tähän Pohjois-Eurooppaan. No Nurmes on siinä mielessä hieno paikka, tai Ylä-Karjala yleensä, että siellä raaka-ainetta puuta on hyvin saatavilla ja erinomainen paikka toimia näiden tuotteiden parissa. Motoajo on metsäkoneyritys, toimipaikka meillä on Nurmeksessa, työllistämme tällä hetkellä noin 100 henkilöä. Ylä-Karjalassa raaka-aine laatu on huipputasoa, eli metsät on hoidettu ja siellä toki on silloin helpompi korjata myös huippulaatusta tavaraa tehtaille. Nurmeksesta löytyy vihreän teollisuuden tarpeisiin suunniteltu teollisuusalue. Alueelle on laadittu ympäristövaikutusten arviointi, joka jouduttaa yritysten rantautumista Nurmekseen. Tontit on varustettu myös T-Kemmerkinnällä, joka mahdollistaa monenlaista toimintaa alueella. Maankäyttön joustavuus helpottaa myös alueiden muokkaamista yritysten tarpeisiin. Nurmeksessa on useita metsäalan toimijoita. On sahateollisuutta, energiayrityksiä, suuria metsäkoneyrityksiä. Nurmeksessa on myös paljon yhteistyötä paikallisten metsäalan yrittäjien kanssa. Yhteistyö Nurmeksen kaupungin ja kehittämisyhtiömme kanssa on helppoa ja joustavaa. Nurmeksen kaupungin kanssa yhteistyö on aina ollut mutkatonta, että siellä on, ihmiset on helposti saavutettavissa ja maa läheisiä ja kaikkien kanssa on helppo tehdä yhteistyötä. Riveria tarjoaa koulutusta metsäalalle Nurmeksessa. Yhteistyö paikallisten yritysten kanssa on tiivistä harjoittelujaksojen kautta. Opiskelijakunta on monenikäistä, motivoitunutta ja tahtotila heillä on tehdä töitä kotipaikkakunnalla. Tässä on Nurmeksen kaupungin omistama teollisuusraide. Täältä tavara lähtee rautateitse aina merisatamiin saakka. Nurmes sijaitsee myös valtateen risteyspisteessä ja täältä kumipyörillä pääsee rahtia kuljettamaan 6 eri suuntaan. No Nurmeksen kaupunki on tässä tukemassa sitä, että koko Ylä-Karjalan teollisuus on saanut hyödynnettyä sitä junarataa vielä tänäkin päivänä. Ja sen merkitys tulevaisuudessa tulee olemaan entistä suurempi. Samoin maantieverkosto on pidetty siellä hyvin huolta ja on pidetty tiukasti kiinni siinä, että valtakunnalliset tiet on hyvässä kunnossa. Nurmes on paikka, minne kannattaa mennä tutustumaan ja huomaa se ilmapiiri, mikä siellä on. Niin sen jälkeen on helppo tehdä päätös siitä, että haluaa toimia Nurmeksessa. Kiitos mielenkiinnosta. Jos kiinnostuit Nurmeksesta, olethan yhteydessä.